jos luulet, etten jaksa katsoa lohdun syvyyteen. Ei mikään riistä sinua voi hänen kädestään, kun puhut aina suojaa. Hyvät suomalaiset kuuntelijat, tervetuloa ohjelmaanne Kirje Suomelle. Näen, että olette tulleet kuulolle ainakin Helsingistä, Turusta, Juupajoelta ja monista eri Suomen kaupungeista ja kylistä. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita ohjelmaanne. Todella siunattua saada tuoda tämä kirje teille tämän ainoan maailmanlaajuisen radiokanavan kautta, joka valmistaa tietä Messiaalle, joka toimii kommunikoinnin kanavana Jumalan valtaistuimelta maailman kansakunnille. Kuuntelette siis Jeesus on Herra -radiota ja elämme upeaa aikaa seurakunnan historiassa, rakkaat suomalaiset. Jos olette kuunnelleet tätä radiota, olette kuulleet niistä voimallisista herätyksen tulenliekeistä, jotka kuluttavat Keniaa, Kristuksen seurakuntaa tässä maassa juuri nyt. Ja voin sanoa, että se on todella upeaa, väkevää, kaunista ja historiallista. Todella ihmeellistä, että seurakunta voi olla niin tulessa kuin täällä. Tulessa Herralle. Ihmiset eivät edes nuku. Joka puolella on jatkuvasti yövalvojaisia seurakunnissa, kylissä ja kaupungeissa. Kaikki kiirehtivät nyt evankeliointimissioihin. Lääkäritiimit, pastorit ja mediatiimit ovat isolla porukalla ympäri kyliä ja kaupunkeja mobilisoimassa ihmisiä ensi sunnuntain massiiviseen parantumiskokoukseen, joka tulee tämän Jeesus on Herra -radion kautta. Ja tänään olin mukana yhdellä missiolla täällä Nakurussa ja siellä ylistimme ensin pitkään monta tuntia kadulla sähköpianon ja ylistystiimin kanssa. Ja sen jälkeen piispa julisti mikrofoniin ja kutsui kaikki ihmiset mukaan tulevaan parantumiskokoukseen ensi sunnuntaina 16. syyskuuta. Ja juuri nyt on meneillään Herran pyhä kuiva paasto. Ei mitään ruokaa, ei mitään juomaa, ei pisaraakaan, joka alkoi sunnuntai-iltana ja kestää todennäköisesti perjantaihin saakka. Ja huolimatta tästä Herran pyhästä kuivapaastosta, ihmiset ovat liikkeellä missioilla suurimmissa määrin, kävellen pitkiä matkoja auringon paahteessa. Eli Herra todella auttaa näitä ihmisiä täällä. Herran väkevin profeetta tulee siis julistamaan parantumisen tämän radion kautta asunnostaan Nairobista nyt tulevana sunnuntaina. Ja te, rakkaat suomalaiset, voitte myös Suomessa ottaa osaa ja tulla kuulolle koko päiväksi aamusta iltaan ja kutsua kaikki tuttunne ja perheenne mukaan, jotka tarvitsevat Herran parantavaa kosketusta. Tämä herätys on todella kaunista katsella.
kun näemme sen pimeyden ja luopumuksen maailmassa juuri nyt, niin samaan aikaan voimallinen Herran vierailu on seurakunnassa. Kun kuuntelette sitä herätyksen tulta uskovien sydämissä tässä maassa, parannuksen teon ja pyhyyden palvelustyön seurakunnassa, niin se on todella ihmeteltävää, se on todella ihmeellistä. Ja muistan, kuinka Herran väkevin profeetta sanoi hiljattain täällä radiossa, että tämä on Herran agenda puhdistaa synti pois, ja että kuka tahansa tulee auttamaan häntä tässä missiossa, niin Herra tulee olemaan heille uskollinen ja nostamaan heidät Jumalan kirkkaaseen valtakuntaan. Herra on rakastanut Keniaa hyvin paljon, näet sen nöyryyden, Herran pelon ja uskollisuuden hänen sanalleen. Ja todella toivon ja rukoilen, että Suomikin voisi herätä tähän, mitä valtavaa Herra tekee tässä ajassa, ja kuunnella, mitä Herra haluaa puhua hänen kahden todistajansa kautta Kristuksen seurakunnalle tässä hetkessä, jotta mekin voimme nähdä ja kokea saman herätyksen Suomessa. Näiden valtavien ihmeiden takana on totinen sanoma parannuksen teosta ja valmistautumisesta Messiaan tulemukseen pyhyydessä ja vanhurskaudessa. Olemme nähneet niin paljon valtavia Jumalan ihmeitä, ja ne kaikki löytyy myös netistä suomennettuina. Herra menee vauhdilla eteenpäin, ja niin paljon asioita tapahtuu jatkuvasti. Olemme nähneet, kuinka aurinko taputtaa taivaalla. Olemme nähneet Jumalan kirkkauden laskeutuvan kokouksiin ja osoittavan taivaasta korkeana kirkkauden pilarina Herran väkevään palvelijaan. Olemme nähneet Mama Rosan ja vanhemman arkkipiispan nostettavan ylös kuolleista. Olemme nähneet 58 AIDS, HIV, potilaan veren muuttuvan positiivisesta negatiiviseksi näissä Herran väkevissä parantumiskokouksissa. Ja maan johtavan lääkäritiimin todistavan parantumiset tarkoin DNA-testein. Siunatut suomalaiset, olemme nähneet 744 rampaa nousevan ylös kävelemään maan tomusta, kun hän on julistanut parantumisen tämän Jeesus on Herra -radion kautta. Yli 300 kuuron korvat poksahtavan auki, yli 200 sokean silmät avautuvan, kun hän on julistanut parantumisen asunnostaan Nairobista tämän radion kautta. Olemme nähneet Elian tulen laskeutuvan taivaasta. Olemme nähneet sateen lankeavan välittömästi alas taivaasta, kun hän käskee taivasta avautumaan kirkkaana kesäpäivänä. Olemme nähneet lukuisten profetioiden täyttyvän kerta toisensa jälkeen sanatarkkaan Meksikon, Haitin, Chilen maan järjestykset, hurrikaanit USA:ssa ja Karibialla, vitsaukset kuten Zika-virus ja Ebola, ja lukuisat muut profetiat, kuten myös se, kun hän profetoi sanatarkkaan kahden neutron tähden yhteen törmäyksen, ja totisesti hän työnsi ne kaksi neutron tähteä törmäämään toisiinsa massiivisella auktoriteetilla, ja se oli kaikkialla maailmanlaajuisessa uutisissa viime vuonna. Ja muistakaa, kalliit suomalaiset kuuntelijat, että se sama kieli on myös profetoinut Messiaan tulemuksen, joka on aivan käsillä, ja sekin tulee vielä täyttymään. Olemme siis nähneet niin paljon. Olemme jopa katselleet ikuisuutta syntisillä kuolevilla silmillämme, aivan kuten hän profetoi 15. tammikuuta ne taivaan portaat. Niin näimme ne laskettavan alas taivaalle viime maaliskuussa herätyskokouksessa. Kun Herran väkevin profeetta saarnasi sisällä teltassa, niin Isä Jumala laski taivaalle taivaan loistelijat portaat. Ja se saatiin kuvattua kameroilla.
Herra on näyttänyt meille ikuisuuden. Olemme todistaneet niin paljon. Mitä vielä oikein odotamme? Tämän kaiken tulisi ravistella meidät hereille aina Suomessa saakka ja heristämään korvamme sille, että mitä Herra haluaa puhua meille näiden ihmeiden ja merkkien kautta. Niiden takana on sanoma. Hänen kahden todistajansa kautta ilmestyskirjan luvusta 11. Ja näissä kirjeissä kuulemme suomennettuna Herran puhetta seurakunnalle. Mikä sanoma on tämän kaiken takana? Ja tämän seuraavan laulun jälkeen kuulemme voimallisen Herran sanoman, joka johdattaa ja navigoi seurakuntaa tässä hetkessä, puhdistaen sitä ja valmistaen sitä Jumalan iankaikkista valtakuntaa varten. Odota henkesi päälle tämän maan, kosketa kansaa ja noavaa. Osoita armosi, rakkautesi, voimasi, kirkkautesi. Vuodata henkesi päälle tämän maan, kosketa kansaa ja noavaa. Osoita armosi, rakkautesi, voimasi, kirkkautesi. Puhalla Jumalan tuuli, puhalla päälle maan, puhalla elämän henki, henkäys suuristava. Kadonneet nukkuvat sielut saisivat taas herätä.
kuivimmat luutkin virkoavat elämää. Kadonneet nukkuvat sieluun saisivat taas herätä. Ja nyt seuraavaksi tulemme kuulemaan Herran sanoman, jonka Herran väkevin profeetta opetti täällä Jeesus on Herra -radiossa hiljattain. Aiheena on synnin voittaminen, ja tämä on osa 7. Revelation chapter 2 verse 11. Ilmestyskirja luku 2 jae 11. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki seurakunnille sanoo. He who overcomes will not be hurt at all by the second death. Sitä, joka voittaa, ei toinen kuolema vahingoita. I have fired through the second death, and I've now brought to you here that if you overcome sin and the flesh, the second death will not hurt you. Jos sinä voitat synnin ja lihan, silloin toinen kuolema ei satuta sinua. The fourth benefit for those who overcome, beloved people, is in Revelation chapter 2 verse 11. Neljäs etu synnin voittamisesta löytyy Ilmestyskirjan luvusta 2 ja jakeesta 11. Hän sanoo, jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki seurakunnille sanoo. Sitä, joka voittaa, ei toinen kuolema vahingoita. Olen nyt lukenut tämän teille. Mutta se neljäs synnin voittamisen etu löytyy Ilmestyskirjan luvusta 2 jakeesta 17. Jae 17 sanoo, jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki seurakunnille sanoo. To him who overcome, I'll give some of the hidden manna. Sille, joka voittaa, minä annan salattua mannaa. So the hidden manna, beloved people. Se salattu manna, rakkaat ihmiset. That is your fourth benefit. Tämä on teidän neljäs etunne. That now the Lord will give you some hidden manna. What is the meaning of hidden manna? Että nyt Herra antaa teille jotakin salattua mannaa. Mitä tarkoittaa salattu manna? If you go to Exodus 16, verses 1-20. Jos menet toiseen Mooseksen kirjaan lukuun 16 jakeisiin 1-20. It talks to you about the manna that he gave the Israelites in the desert. Hän puhuu siitä mannasta, jonka hän antoi israelilaisille erämaassa. That manna was able to sustain them at the time when they were on a journey. Tämä manna pystyi ravitsemaan heidät siinä aikana, kun he olivat matkalla. And they needed renourishment, refreshment, they needed nutrition to be energized again. Ja he tarvitsivat ravintoa, virkistystä, he tarvitsivat ravinteita saadakseen energiaa jälleen. And when you go to the book of John chapter 6. Ja kun menet Johanneksen evankeliumiin lukuun 6, jakeisiin 32-35, Jeesus sanoi, minä olen elämän leipä. I am true bread of life, that
from heaven. Olen totinen elämän leipä, joka tuli alas taivaasta. And now we've read in the book of Revelation chapter 17 that whoever overcomes. Ja nyt luimme ilmestyskirjasta luvusta 2 ja kestä 17, että kuka tahansa voittaa. Live the life that overcomes sin and flesh. Elää elämää, joka voittaa synnin ja lihan. He says, hän sanoo. He will renourish them. He will give them power, some unseen food. Hän tulee uudistamaan heidät. Hän tulee antamaan heille voiman, jotakin näkymätöntä ruokaa. He will give them hidden manna. Hän tulee antamaan heille salattua mannaa. And that manna you begin to receive while you're on the earth. Ja tätä mannaa alat vastaan ottamaan sillä aikaa, kun olet maailmassa täällä. It is some hidden food nobody sees. Se on salattua ruokaa, jota kukaan ei näe. When you meet lies, kun kohtaat valheen, you meet impure thoughts, impurities of this life. Kohtaat likaisen ajatuksen, tämän maailman epäpuhtauksia. You meet sin. Kohtaat synnin. You meet tribulation, trial, what? Kohtaat koettelemuksia tai mitä tahansa. There is some hidden nourishment. On jotakin salattua ravintoa. That the Lord Jehovah gives you. No man can see. Mitä Herra Jehova antaa sinulle, mitä kukaan ihminen ei voi nähdä. That nourishes you in the spirit. Joka ravitsee sinun henkeäsi. Give you power. Antaa sinulle voimaa. Strengthens you. Vahvistaa sinua. Encourages you. Rohkaisee sinua. And keeps you going. Ja auttaa sinua jatkamaan. Even as the original manna did in the wilderness. Aivan kuten se alkuperäinen manna teki siellä erämaassa. So now shall you have some hidden manna. Joten nyt sinulla tulee olemaan jotakin salattua mannaa. People cannot understand your secret. Ihmiset eivät voi ymmärtää sinun salaisuuttasi. They can't really understand why you are walking strong, you are soldiering on strong. He eivät voi käsittää, kuinka voit jatkaa ja vaeltaa eteenpäin niin lujasti kuin sotilas. Little do they know. Vähänpä he tietävät, that there is a hidden manna. Että on olemassa salattua mannaa. The Lord pronounces in Revelation chapter 2, verse 17. Herra ilmoittaa ilmestyskirjan luvussa 2 jakeessa 17, että on olemassa salattua mannaa, jota annetaan ainoastaan heille, jotka voittavat. Ei sitä anneta kaikille kristityille. Ei ollenkaan. Only the Christian believers that choose to live a Christian lifestyle that overcomes. Ainoastaan niille kristityille uskoville, jotka valitsevat elää kristityn elämän tyyliä, joka voittaa synnin. Then they are now given a hidden manna. Nyt heille annetaan salattua mannaa. And that hidden manna, they continue to nourish from it. It renourishes them all the way into eternity. Ja he jatkavat tämän salatun mannan nauttimista. Se ravitsee heitä aina ikuisuuteen saakka. A hidden manna. Salattu manna. Number 5. Numero 5. The white stone. Se valkoinen kivi. It says in the same Revelation chapter 2 verse 17. Hän sanoo tässä samassa ilmestyskirjan luvussa 2 jakeessa 17. Father only says, I will give him a white stone. Minä annan hänelle valkoisen kiven. With a new name written on it. Ja siihen kiveen kirjoitetun uuden nimen. Known only to him who received it. Very powerful. Jota ei tiedä kukaan muu kuin sen saaja. Tämä on hyvin voimallista. Why the white stone? The white stone essentially talks about innocence, purity. Miksi se valkoinen kivi? Se valkoinen kivi puhuu pohjimmiltaan viattomuudesta ja puhtaudesta. Now you'll be given a new name. You'll be given a white stone. Nyt sinulle annetaan uusi nimi. Sinulle annetaan valkoinen kivi. Which essentially symbolizes the innocence your life has been restored to. Joka itse asiassa symboloi sitä viattomuutta, johon sinun elämäsi on ennallistettu. You have been restored to the innocence that Adam had before the fall. Sinut on ennallistettu siihen viattomuuteen, joka Aadamilla oli ennen syntiin lankeamusta. It talks about acquittal. You've been acquitted. You are now blameless. Hän puhuu nyt syyttömäksi julistamisesta. Olet vapautettu. Olet nyt nuhteeton. There's no accusation being levied on you. You have been acquitted. It's acquittal. Innocence. Sinun ylläsi ei ole mitään syytettä. Olet syytön, vapautettu. Se tarkoittaa viattomuutta. You are now free from condemnation. Olet nyt vapaa tuomiosta. You are now worthy of heaven. Olet nyt taivaan arvoinen. It's a reward for your commitment and zeal to fight sin, to overcome sin, to be faithful to the Lord.
Se on palkinto sinun omistautuneisuudesta ja palavuudestasi taistella syntiä vastaan, voittaa synti ja olla uskollinen Herralle. That stone makes you worthy, beloved people. Tämä kivi tekee sinut arvolliseksi, rakkaat ihmiset. And the sixth is that you'll rule with Christ. Ja se kuudes hyöty on se, että tulet vallitsemaan, hallitsemaan Kristuksen kanssa. Revelation chapter 2, verse 26-28. Ilmestyskirja luku 2, jakeet 26-28. To him who overcome and does my will to the end. Sille, joka voittaa, sille, joka loppuun asti noudattaa minun tahtoani. I'll give authority over nation. Minä annan vallan hallita kansoja. He will rule them with an iron scepter. Hän paimentaa niitä rautaisella sauvalla. He will dash them to pieces like pottery. Lyö pirstoiksi kuin saviastioita. Just as I received authority from my father, I will also give him the morning star. Hän saa saman vallan, jonka minä olen isältäni saanut. Minä annan hänelle aamutähden. This is powerful. Tämä on voimallista. These are the benefits, beloved people, that you'll glow. That even when you come back now, you come back to the earth. Nämä ovat niitä etuja, rakkaat ihmiset, että tulette loistamaan. Nyt kun tulette takaisin maailmaan. First of all, before he takes the church. Ensinnäkin ennen kuin hän ottaa seurakunnan. This just calls in your life, and it has a call in your life. Se vaikuttaa sinun elämääsi. To him that overcome. And that's my will to the end, I'll give authority over nation. Sille, joka voittaa, sille, joka loppuun asti noudattaa minun tahtoani, minä annan vallan hallita kansoja. Even now you can see the world is in darkness. Jopa nyt voit nähdä, että maailma on pimeydessä. And the world is looking for solutions. Ja maailma etsii ratkaisuja. But whosoever leads a Christian lifestyle that overcomes sin. Mutta kuka tahansa elää kristityn elämän tyyliä, joka voittaa synnin. Then you can see the authority of Christian salvation. Silloin voitte nähdä kristityn pelastuksen auktoriteetin. The light of the world that will emit will illuminate from you. Se maailman valkeus, joka tulee loistamaan, säteilemään teistä. And illuminate the dark world, give them light. Ja valaisemaan pimeän maailman, antamaan heille valoa. That is the authority of salvation. Tämä on pelastuksen auktoriteetti. The holiness of the Christian. Kristityn pyhyys. The righteousness of the Christian believer. Kristityn uskovan vanhurskaus. And he says he will give all this to you. Ja hän sanoi, että hän antaa kaiken tämän teille. And then he goes on to project it all the way to the New Jerusalem. Ja sitten hän heijastaa sen aina uuteen Jerusalemiin saakka. Or into the second coming when you come with Jesus after the rapture to Jerusalem. Tai siihen toiseen tulemukseen, kun tulet Jeesuksen kanssa Jerusalemiin ylöstempauksen jälkeen. When now you rule with him. Kun nyt vallitset hänen kanssaan. It says just as the Father has allowed him to sit to share in the throne, so shall he share with those who overcome. Hän sanoi, että aivan niin kuin hänkin sai sen vallan isältä, samalla tavoin hän jakaa sen heidän kanssaan, jotka voittavat. So beloved people, there are benefits of living a Christian lifestyle. Joten rakkaat ihmiset, on etuja elää kristityn elämän tyyliä. The life that overcomes sin. Elämää, joka voittaa synnin. And the other benefits, I don't know, number 7 or 8, it says. Ja ne toiset edut, jotka tulevat siitä, on se sitten kohta 7 tai 8, hän sanoo. He'll make you a pillar in God's temple. Hän tekee sinusta pilarin Jumalan temppeliin. A pillar in God's temple, that is tremendous, beloved people. Pylvään Jumalan temppeliin, tämä on valtavaa, rakkaat ihmiset. That whosoever becomes, he'll make a pillar in God's temple. Että sen, joka voittaa, hän tekee pylvääksi Jumalan temppeliin. And I'm reading Revelation chapter 3, verse 12. Ja luen ilmestyskirja luku 3 jae 12. And he says the following. Ja hän sanoo seuraavaa. You can read from 11, but he says from 12. Voit lukea jakeesta 11, mutta hän sanoo jakeessa 12. Revelation chapter 3. Ilmestyskirja 3. To him who overcomes, I'll make a pillar in the temple of my God. Joka voittaa, sen minä teen pylvääksi Jumalani temppeliin. Never again will he leave. Eikä hän koskaan enää lähde sieltä ulos. I'll write on him the name of my God. Ja minä kirjoitan häneen Jumalani nimen. And the name of the city of my God, the New Jerusalem. Ja Jumalani kaupungin nimen, sen uuden Jerusalemin. Which is coming down out of heaven from my God.
joka laskeutuu alas taivaasta minun Jumalani tyköä. And I'll also write on him my name, my new name. Ja oman uuden nimeni. This is very powerful, beloved people. Tämä on hyvin voimallista, rakkaat ihmiset. Which means you make a pillar. You know that pillars last forever and ever, never to be removed. Joka tarkoittaa, että hän tekee teistä pylvään. Tiedättehän, että pylväät kestävät iankaikkisesta iankaikkiseen. Niitä ei koskaan poisteta. In fact, pillars become support system. Itse asiasta pilareista tulee tukirakennelmia. So he's saying, joten hän sanoo, that not only will you just be ordinary in heaven, että ette tule ainoastaan olemaan tavallisia taivaassa, but you will be part of the infrastructure. Mutta tulette olemaan osa sitä infrastruktuuria. The support system, the pillars. Sitä tukijärjestelmää, pylväitä, the luminary, niitä valaisevia tähtiä, the walls in heaven when you know you walk into a place and somebody begins to show you the pillars. Taivaan muureja. Tiedäthän, kun kävelet johonkin paikkaan ja joku alkaa näyttämään sinulle niitä pylväitä. This was a monumental student in this university. Tämä oli paras opiskelija tässä yliopistossa. This one moved from there and here became attorney general in which country? Ja tästä tuli oikeusministeri jossakin maassa. This one here went and became the chief air surgeon. Ja tästä tuli taas huippukirurgi. This one became the director of medicine. Whatever it is. Ja tästä tuli taas lääketieteen johtaja, mikä tahansa se onkaan. Well, now they're showing off the achievements of that house. Kun nyt he esittelevät niitä saavutuksiaan tässä talossa. That you shall be the pillar, the luminary. Ja teidän tulisi olla niitä pylväitä, niitä valaisevia tähtiä. Something to show for, show cause for why the Messiah went to the cross. Jotakin, mitä näyttää, miksi Messias meni ristille. Now you have these luminaries here. Nyt teillä on näitä valaisevia tähtiä täällä. Pillars stand forever, they are examples. Pylväitä, pylväät seisovat ikuisesti, ne ovat esimerkillisiä. And then they will rule with Christ. Ja sitten he tulevat vallitsemaan Kristuksen kanssa. Ja 21. He tulevat vallitsemaan Kristuksen kanssa. Revelation 3:21 he says. Ilmestyskirja 3 ja 21 hän sanoo. To him who overcomes, I'll give the right to sit with me on my throne. Joka voittaa, sen minä annan istua kanssani valtaistuimellani. Just as I overcame and sat down with my father on his throne. Niin kuin minäkin olen voittanut ja istunut isäni kanssa hänen valtaistuimellansa. So you rule with Christ. Joten hallitset Kristuksen kanssa. So beloved people, what is the Lord saying to the church today? Joten rakkaat ihmiset, mitä Herra sanoo seurakunnalle tänä päivänä? He's saying that Christian salvation. Hän sanoo, että kristityn pelastus is strictly living a Christian lifestyle. On tiukasti sitä, että elää kristityn elämän tyyliä. That overcomes. Joka voittaa synnin. Siunatut kuuntelijat, tässä elämää muuttavassa sanomassa Herralta Kristuksen seurakunnalle kuulimme niistä valtavista eduista ja hyödyistä, mitä tulee parannuksen teon kautta, kun teet parannuksen synnistä, toisin sanoen voitat ja nujerrat synnin. Jos voitat synnin ja lihan, niin siinä on paljon mahtavia etuja ja hyötyjä, joista voimme lukea Raamatusta. Aikaisempien kirjeiden Herran sanomissa olemme kuulleet, että kun voitat synnin, niin palkintona on se, että sinun nimesi löytyy Karitsan elämän kirjasta. Kun voitat synnin, niin palkintona on ikuinen elämä Jumalan iankaikkisessa taivaan valtakunnassa. Tämän illan sanomassa kuulimme, että kun nujerrat synnin elämässäsi, niin silloin toisella kuolemalla ei ole valtaa sinuun. Eli toisin sanoen sinua ei tuomita kadotukseen. Nyt kuulimme myös tämän valtavan ilmestyksen, että hänelle,
joka voittaa synnin ja lihan, Herra antaa salattua mannaa. Aivan kuin Herra antoi mannaa israelilaisille erämaassa, joka ravitsi ja virkisti heitä, ja tiedämme, että Herra Jeesus on se elämän leipä. He, jotka nujertavat synnin elämässään, Herra tulee uudistamaan heidät ja vahvistamaan heitä ja antamaan heille salattua mannaa jo täällä maailmassa. Kun kohtaat jotain tämän maailman koettelemuksia, niin on olemassa salattua ravintoa, jonka Herra antaa sinulle. Mitä ihminen ei voi nähdä ja se ravitsee henkeäsi ja vahvistaa ja rohkaisee sinua ja auttaa sinua jatkamaan. Aivan kuten se alkuperäinen manna teki erämaassa. Ihmiset ympärilläsi ihmettelevät, että kuinka vain jatkat eteenpäin kuin sotilas. Vähänpä he tietävät, että on olemassa salattua mannaa. Ja sitä salattua mannaa ei anneta kaikille kristyille, vaan ainoastaan heille, jotka valitsevat elää kristillistä elämäntyyliä, joka voittaa synnin. Kuulimme myös, että kun voitat synnin, niin sinulle annetaan valkoinen kivi. Valkoinen kivi puhuu viattomuudesta ja puhtaudesta. Nyt sinulle annetaan uusi nimi ja valkoinen kivi, joka kuvastaa sitä viattomuutta, johon elämäsi on ennallistettu. Hän puhuu syyttömäksi julistamisesta. Nyt olet nuhteeton, olet vapaa tuomiosta, olet taivaan arvoinen. Se on palkinto palavuudestasi ja omistautuneisuudesta ja uskollisuudesta Herralle. On siis hyötyä elää kristillistä elämäntyyliä, joka voittaa synnin. Tulet silloin myös hallitsemaan itse Kristuksen kanssa. Kallisarvoinen kuuntelija, kun sinä voitat synnin, Hän antaa sinulle ikuisen elämän taivaassa ja tekee sinusta pylvään Jumalan temppeliin. Pylväät kestävät ikuisesti, niitä ei koskaan poisteta. Ne ovat tukirakennelmia ja osa taivaan infrastruktuuria. Ne ovat esimerkillisiä loistavia tähtiä. Juuri nyt Suomi on hengellisessä pimeydessä ja etsii ratkaisuja. Suomen seurakunnassa tänä päivänä ei paljoa synnistä puhuta, ja ihmiset eivät aina edes tiedä, mikä on väärin ja mikä oikein, mikä on syntiä ja mikä ei. Mutta Herra on antanut meille Pyhän Hengen ja Hänen sanansa, joka johdattaa meitä pyhyyteen. Konkreettisia asioita, jotka voivat viedä syntiin, on kaikki maailman rappio, maailman elokuvat, saippua, sarjat, pornografia, seksuaalinen silmäin himo, abortit, kaikki fyysinen läheisyys ennen avioliittoa, kaikki paljastava pukeutumistyyli, tupakointi, alkoholi, varastaminen, kaikenlainen valehtelu ja korruptio ja niin edelleen. Kaikki se, mikä ei ole pyhää ja vanhurskasta. Kaikesta siitä Herra kutsuu meitä tekemään parannuksen ja tekemään uukäännöksen ja näin voittamaan synti. Kallis kuuntelija, kun sinä valitset elää kristityn elämän tyyliä, joka voittaa synnin, johon olet sisällyttänyt pyhyyden ja vanhurskauden, niin siinä on kristityn pelastuksen auktoriteetti ja loistat silloin valona tämän pimeän maailman keskellä. Kristityn pelastus on sitä, että elää kristityn elämän tyyliä, joka voittaa synnin. Ja siinä on mahtavat iankaikkiset siunaukset ja edut. Ja nyt menemme vielä viimeiselle ylistystauolen ja sitten sen jälkeen rukoilen kaikkien kanssa, jotka haluavat vastaanottaa Herran. Thank you.
Ja nyt siunatut kuuntelijat, jos tämä sanoma on koskettanut sinun sydäntäsi ja haluat tehdä parannusta ja vastaanottaa Jeesuksen, niin pyydän, että toistathan seuraavan rukouksen perässäni sanoen. Väkevä Herra Jeesus, tänään teen parannuksen kaikista synneistäni. Olen suuri syntinen ja en ole arvollinen edessäsi. Pyydän, anna minulle anteeksi kaikki syntini. Ja pese minut kalliilla verelläsi, Herra Jeesus. Vapauta minut seksuaalisesta moraalittomuudesta. Erota minut vääristä kavereista. Vapauta minut rahan rakkaudesta. Ja täytä minut väkevällä pyhällä hengelläsi. Jotta voin vaeltaa pyhyydessä ja vanhurskaudessa. Tänään, Herra Jeesus, vastaanotan sinut Herrakseni ja vapahtajakseni. Muuta mieleni ja sydämeni tänään. Ja kirjoita nimeni elämän kirjaan. Muista minua ikuisessa valtakunnassasi. Jeesuksen väkevässä nimessä olen uudesti syntynyt. Aamen. Pyydän, Herra, tule heidän elämäänsä, jotka ovat vastaanottaneet sinut tänä iltana, jotta he voivat elää elämää, joka on sinulle mieleistä, jotta taivas voi iloita heistä. Herra, auta heitä voittamaan synti jokapäiväisessä elämässään ja siunaa heitä vanhurskaudella, siunaa heitä pyhällä hengellä, jotta heidän elämänsä voi olla sinun mielesi mukaista. Herrani ja kuninkaani, siunaa heitä ja johdata heitä ristin tietä pitkin. Jeesuksen väkevässä nimessä uskossa rukoilen. Aamen. Ja nyt olemme tulleet ohjelmanne loppuun. Kirje Suomelle olen pastori Anna Anttila ja on ollut todella siunattu kunnia ja ilo tuoda tämä kirje teille. Kirje Suomelle tulee 3 viikossa 10 illalla vaihtelevina päivinä ja kehoitan käymään katsomaan lisää sivuilta repentfinland.fi sekä myöskin YouTubesta. Kanavan nimi on Repent Finland. Kiitos paljon, että otit hetkisen aikaasi ja tulit kuulolle. Ja nyt toivotan teille kaikille oikein siunattua alkavaa viikkoa Herran kanssa.